Miten se oikein tapahtuu? Olisin muuten nukkunut varmaan ikuisuuteen. Tää radiostakin. Tero, mitä olet tämän mieltä tämän päivän säästä? No, ihan hyvältä sen täällä Tampereeseen. Ai mitä? Ja tämä sää, näyttääkö se hyvältä Tampereeseen? Näyttää. No, mitä tänään sitten? Onko mitään katastrofeja tapahtunut tänä päivänä? Joo, ydinvoima räjähti. Häh? Ja montako prosenttia on säteilyä ilmassa? No, en tiedä, kuinka sitä prosenttia sanoi jotain suurin piirtein 70. Joo, 70%. Jaha. Ja mikä täällä haisee? Mitä on kyllä kalkki joku? Ei, ei, mitä täällä on? Mitä täällä on? Paska haisis. Säteilyä! Varmaan sitä ydinvoimalan posahduksesta.
Mitä tästä opimme? Ainakin sen, että ei kannata asua ydinvoimalan lähellä. Sillä voi tapahtua pieni vahinko. Häpien pois.